jos sun pitäisi valita Autiolle saarelle kolmen säveltäjän tuotantoja, vaikka nuotitkin, niin mitkä säveltäjät valitsisit? Tämä on kyllä, tämä on paha kysymys. Ottaisin varmaan yli 10 säveltäjän teokset mukaan, mutta kyllä mä valitsen tämän Mozartin säveltäjien ehdottoman aatelin. Ja sitten totta kai Johann Sebastian Bachin tuotannon. Ja villinä korttina voisin heittää lempisäveltäjäni Charles Valentin Alkanin tuotannon. Okei, eli ykkönen ja kakkonen oli aika odotettu. Itse asiassa valitsisin samoin, ja sitten kolmas oli sulla niin kuin pianisti nosti päätään, eli tunnettu pianosäveltäjä. Juuri näin, juuri näin. Joo. Joo, mulla olisi kans, jos me ei oltaisi nyt samalla autiolla saarella, niin mä ottaisin kans sen Mozartin ja Bachin, ja sitten täytyisi ehkä jotain uudempaa, ja tietysti kotimaan muistoja, niin se olisi varmaan Sibelius sitten. Se on hyvä valinta, aina. No, sitten jos mennään vähän eteenpäin, että jos olisi esimerkiksi pelkkä Mozart ja pitäisi valita jotain Mozartin tuotannosta, vaikka pari juttuu sinne, niin mitkä sä ottaisit Mozartilta? No mä ottaisin kyllä pianosonaatit tälle pianistina, ja kyllä mä sanoisin, että pianokonsertit on kyllä aika herkulliset, että siinä on se orkesteritavara, mikä on sitten hänen oikea tavaramerkkinsä, että se on niin monipuolista, että mä ottaisin ne kaksi kyllä sinne. Okei, siis mä ottaisin ehdottomasti kans pianokonsertot, mutta sit mä ottaisin oopperat. Ja mulle on niin kuin nämä oopperat ja pianokonsertot on jotenkin niin kuin tämmöisessä symbioosissa, että ooppera on tavallaan se Mozartin tuotannon niin kuin se ydin, josta löytyy kaikki ne sävyt ja karakterit. Ja sitten pianokonsertoissa niin mä kuulen koko ajan siis näitä oopperoita ja oopperahahmoja, että se on semmoinen niin kuin loputon aareaitta. Ja pianokonsertoissa Mozart jotenkin on niin kuin kauhean vapautunut, ja se oli oma soitin, ja hän esitti niitä paljon kanssa. Kyllä, ja itse asiassa Mozarthan on eniten oopperasäveltäjä, että se näkyy vahvasti myös pianosonaattituotannossa, että siellä on samoja ilmeitä, samoja efektejä, jopa samoja sävyjä sävelkieltä kuin oopperassa. Se on ehdottomasti se kulmakivi, mikä teoksissa on. Nyt en muista vuosilukuja, mutta Mozart halusi keskittyä pitkän tovin pelkästään konserttojen säveltämiseen. Et se on myös hyvin mielenkiintoista, että ne taisi olla aika rakkaita hänelle itselleen. Joo, ja rahaa tuli kanssa, kun ensin sävelsi ne ja sitten sain itse niitä esittää vielä, niin oli tämmöinen tupla liksa. Näin se varmaan meni. Ja just jos ajatellaan, että meillä on nyt käsillä tämä pianokonsertti numero 9 S-duuri, niin sitä pidetään, eikö niin, se on Mozartin niin kuin ensimmäinen tämmöinen niin kuin iso konsertto. Kyllä näin taitaa olla, että varhaisemmat konsertot, niistä on ilmeisesti kadonnut osa niistä kohdista, että niitä on kasailtu vähän uudestaan ja niitä esitetään aika vähän, niitä ensimmäisiä. Et käsittääkseni tämä on just näitä ensimmäisiä, mitä on paljon alettu esittää, ja semmoinen ehyt kokonaisuus. Joo, ja tämä Mozart sävelsi tämän jo, oli jo 21 vuoden kypsässä iässä, ja tämän konserton parissa niin uudisti sitä konserttoa, ja Mozartin oma sävelkielikin oli niin kuin yhtäkkiä niin kuin valtavan paljon rikkaampaa just tässä teoksessa. Juuri näin, samaa mieltä, että siinä näkyy jo aika pitkälle menevän säveltäjän kynän jälkeä. Joo, ja sitten tässä on just niin kuin oikeastaan koko teos, kun mä aluksi sanoin siitä oopperasta, niin mä kuulen niitä hahmoja, ja tässä on valtavasti käänteitä niin kuin Mozartin oopperoissa, että se on semmoinen niin kuin jatkuvasti näkee näitä oopperahahmoja ja tilanteita. Nimenomaan toisessa osassa etenkin heti alkusoitosta lähtien ei voi olla ajattelematta kyllä. Mutta oopperaa, ja siellä on selvästi hahmot, jotka keskustelevat keskenään. Et se näkyy kyllä siitä heti kuulijallekin. Että
Joo, mulle tämä konserton ensimmäinen osahan on tämmöinen, menee S-duurissa, siinä on hieno fanfaari alussa ja siinä normaali Mozartin tämmöinen laulava allegro. Ja sitten tämä hidas osa, johon sä viittasit, niin se on C-mollissa, joka on tämmöinen traaginen, surumielinen sävellaji Mozartilla. Ja siinä mä esimerkiksi kuulen niin kuin taikahuilusta Paminan aarian, kun hän suree tätä rakastettua, sillä että ti ta da ti da ta pa pa. Joo, kyllä, ja sitten kyllä, pianokasta kyllä lähtee ta ti da ti da tam tam, itse asiassa sama sävelkulku. Niin on, ja Mozarthan käytti C-mollia muistakseni ainakin pianosonaateissa niin aika draamallisissa yhteyksissä, että sillä on vahva merkitys. Joo. Ja sitten taas finaali, vauhtia ja vaarallisia tilanteita, eikö niin? Juuri sitä, että siinä näkyy, että lisänimi on Nuori mies, niin tämä eloisuus ja vivahteikkuus kyllä näkyy siinä musiikissa. Siinä mennään eikä meinata. Ja sitten yhtäkkiä tulee ihan eri sävellaissa tämän niin kuin vauhdinpidon keskellä, niin tuleekin semmoinen kaunis menuetti, jossa on sordinoidut viulut ja hyvin elegantti. Että mitä? Nimenomaan juuri toi, että mitä ihmettä. Tämä on niin kuin ehkä hyvin poikkeuksellinen aikansa konserttoihin verrattuna kyllä tämmöinen ratkaisu finaalissa. Mutta mitä hienommalla tavalla hän sitten kutoo sen takaisin siihen kadenssin jälkeen siihen alun teemaan, että täytyy vain ihalla säveltäjän taitoa. Joo, ja siinäkin. Sitten taas kun tämä allegro vauhdikkuus palaa, niin se on niin kuin luonnonvoima, se vie loppuun asti, että tämä on todella hienoa päästä kohta musisoimaan tämän teoksen ilman muuta, ja tämä ei jätä kylmäksi kuulijaa kyllä, tämä on sen verran tapahtumarikas teos, että kuulijalla kyllä on ihmettelemistä varmasti. Kyllä. No, kun sä alat niin kuin solistina valmistaa tämmöistä teosta, joka konserttoorkesterin kanssa, joka tämä kestää päälle puoli tuntia, niin minkälainen prosessi se on? Se on aina pitkä prosessi, että mä yleensä aloitan kuuntelemalla pari hyvää levytystä, jossa on hyvä solisti ja ennen kaikkea hyvä orkesteri, niin sanottu luotettu orkesteri. Ja mä kuuntelen pari kertaa, että saan kokonaisuuden, sitten mä vertailen vähän nuotteja, hommaan parhaan edition, mikä mun mielestä vastaa parhaiten sitä teosta ja sen tulkitsemista. Sitten mä luen läpi sen aika nopeasti kokonaan. Ja pyrin heti alusta pitäen ottamaan huomioon myös se orkesteristemman. Ja siihen harjoitteluvaiheeseen mä palaan sitten myöhemmin, että mä soitan myös niitä orkesterin välipätkiä. Saa paremman kokonaisuuden, mitä siellä tapahtuu. Ja Mozartin saa aika nopeasti näppeihin silleen, että se lukemisprosessi on aika nopea, mutta sitten se viimeistely on aika työlästä. Se on pikkutarkkaa ja vaativaa musiikkia. Joo, onko se vähän niin kuin siis sillä, että kuka tahansa juoksee niin kuin 112 sekuntia, mutta sitten se kun on 10 ja 9, jotain, että ne viimeiset on, sekunnit on just ne, jotka niin kuin sitten on ne työläät. Että siinä on joka kymmenesosa sekuntia aikamoinen työ saada paremmaksi. Näin. Ja monihan sanoo, että lapselle Mozart on helppoa, mutta aikuiselle vaikeaa. Mä oon kuullut tämmöisen, se ei tietenkään ihan täysin pidä paikkaansa, mutta siinä on joku totuus myös, että lapsella on jotenkin semmoinen avoin suhtautuminen siihen, ja se sujuu kuin luonnostaan. Ja sitten kun aikuinen alkaa tekemään, niin joskus voi olla, että tekee liikaa. Yrittää liikaa, että siitä pitää löytää se elegantti ajan henki, vaikuttavuus ja yksinkertaisuus, vaivattomuus, että se on haastavaa Mozartissa. Joo. Ja mitä sä ajattelet siitä, että siis itse asiassa Mozarthan ei, vaikka nämä on pianokonserttoja, niin Mozartin aikana ei vielä ollut siis tämmöistä pianoa tai flyygeliä kuin nykyään, että Mozart ei ole on säveltänyt sen niin kuin ihan eri instrumentille, vaikka kosketinsoitin on ollutkin. Se on aina haastava juttu
mitä vanhemmaksi musiikki menee, niin tässä törmää juuri tähän, että on mahdollista, että Mozart ei ole koskaan nähnytkään modernia. Että hyvin todennäköisesti konserttisalista löytyy silloin fortepiano, mikä on varhaisempi versio. Puukuorella osilla, se on hyvin erilainen, siinä on kapeampi rekisteri, paljon pehmeämpi ja vaimeampi sointi. Myös kevyempi kosketus. Joo. Että tässä tulee myös aika paljon haastetta, miten saat kevennettyä tyylin mukaiseksi ja sitä sointia saada semmoiseksi vähän niin kuin puisen pehmeämmäksi tällä modernilla soittimella. Ja sitten voidaan toki miettiä toista kautta, että jos on moderni soitin, on nyt tässä edessä ja tällä pitää soittaa, niin myös sen niin kuin vahvuuksia pitää tuoda esiin. Että moni sanoo, että ei saa soittaa pedaalilla Mozartia eikä Bachia. Mä sanon itse, että miksi. että kun siihen aikaan ei hirveästi käytetty pedaalia, mutta jos tässä modernissa soittimessa sellainen on, niin se kuuluu osaksi sen toimintaa ja soundia. Et se pitää niin kuin jotenkin tuoda tähän modernin maailmaan mahdollisimman autenttisella vanhalla tavalla. Joo, ja just myös sit niin kuin kunnioittaa tätä uutta soitinta, että ottaa siitä niin kuin ne parhaat puolet ja sitten korvassa kuitenkin tämmöinen fortepianon kevyempi sointi ja yhdistää. Eikö tämä ole niin kuin juuri tämä. Ja se on aika haasteellista välillä sitten. Näinpä. No toi kuulosti aika samanlaiselta kuin mitä kapellimestari valmistautuu, että ensin luetaan partituuria ja katsotaan se niin kuin kokonaisuus, miten se menee, ja sitten mennään niin kuin pienempiin osasiin. Ja sitten niin kuin kapellimestarillahan ei ole sitten, niin kuin, että sitä niin kuin luetaan, sitä nuottia, eli partituuria. Mä sitten tosin salaa soitan viululla kaikkia stemmoja ja sitten pianolla jonkun verran, että tulee harmoniat ja kaikki muut, mutta se on enemmän semmoista ajatustyötä, mutta se menee aina niin kuin oikeastaan ensin isommat jutut ja sitten mennään just niihin detaljeihin ja mietitään kaikenlaisia asioita sieltä, sointitasapainot ja muut ja sitten että päässä alkaa vilistää nämä oopperahahmot, eli sitten tämä musiikin niinku värikkyys ja että miten sen saa esille. Että kyllä, siinä saa mielikuvitusta. Sieltä se sitten niin. Joo, sillä saa paljon lisää niinku virtaa siihen tulkintaan. Että. Kyllä joo, että et näistä se niinku koostuu, että pitäisikö se niinku näillä eväillä lähtee polkaisee tämä teos. Näillä lähdetään. Nyt on valmistauduttu ja ihana päästä soittamaan nyt. Kyllä, ja sitten kun puhuttiin tästä autiosta saaresta, niin nyt toivottavasti ei jouduta soittamaan tätä autiolle saarelle, vaan on ilahduttavasti niin, että meillä on ensin YouTube-yleisö ja sitten meillä on tulossa myös marraskuussa sitten live-esitys. Ja myös vuodenvaihteen jälkeen, että tämän Aution saaren jälkeen niin meitä odottaa sitten yleisö, jonka kanssa me päästään kommunikoimaan ja esittämään tätä hienoa kappaletta. Juuri näin, aivan mahtavaa. Yes.